Tervetuloa kuuntelemaan Roskapostipodia. Nahkaisaa huomenta ja karvaista iltaa. Se on hyvä, kun katsoo kun sä naurat. Niin. Se kuuluu ainakin hyvin. Okei, mutta tää on totta kai, mä editoin tämän pois. Ei tietenkään. Ei kun itse asiassa tää alkaa tästä. Musta olisi aika kuvaavaa, että meidän eka podcast-jakso alkaa siitä, että sun pieru haisee. Toisaalta tää on kyllä ihan hyvä alku. Niin on. Tai sitten tässä voi niinku sanoa nyt, ehkä me pidetään tää ja se alkaa nyt tosta. Se alkaa nyt tästä se alkaa. Yes. Hyvä kuuntelija. Sinä kuuntelet Roskaposti podcastia. Tähän me vissiin päädyttiin. Niin mä katson sua kysyvästi, että onko sen nimi Roskaposti podcast? Se on nyt se. Tai ehkä se on vaan Roskaposti. Tarviiko siinä olla se podcast? Sitäkin me pohdittiin. Niin. Mun mielestä se podcasti on kyllä ihan kiva siihen. Se on kyllä toisen sen kivan niin kuin ponnekkuuden siihen. Kyllä se on niinku PP. Joo. Se on niinku RPP. Roskaposti podcast. Kyllä. Tuossa vähän testiin siitä, että kuin pahasti ässät suhisee ja P paukkuu. Mä teen niillä jälkituotannossa jotain, jos paukkuu. Muukin kuin mun perse. Joo, kuka sä oot? Mä oon rektum vaeltaja. No niin. Tuo oli ensimmäinen sana, mikä mulla tuli mieleen. Mä menisin sanoa, että ensimmäinen persevitsi, mutta eihän se edes ollut. Ei, se tuli siis niinku ensimmäisen sekuntia aikaa. Se tuli sinne. Et siinä ei kyllä kauaa mennyt. Mä just mietin itse asiassa tänään, että haluanko mä sanoa mun koko nimeä tässä podcastissa. No ottaisi taas on niin paljon. Kuka ei ikinä tiedä, ketä sä oot. Sitten sulla on aina niinku kaikissa kuvissakin sulla on vaan joku skimaski päällä. Niin. Se olisi tyylikästä tietysti. Kyllä. Me voidaan tietysti olla semmoinen mystinen podcasti myös. No en mä tiedä, onko se vähän tylsää? Ehkä vähän. Emme varmaan olla sillain mystisiä kuitenkaan. Ei. Mutta mihin sä päädyit siinä, että tuleeko sun koko nimi ikinä julki? No, en mä oikein päätynyt mihinkään. Mä ehkä päädyin siihen, että... Sulla on artistinimi. Sais vaan kehitellä se sulla. Saat. Siirappi Serena. Käykö se? Antaa jotenkin väärän kuvan mun mielestä. Vesipuisto. Vesipuisto. Serena. Sä oot vesipuisto. Joo, ei käy. Ei sit kuitenkaan. Mä niinku tulin siihen lopputulokseen, kun kysyit, että eihän sitä mitä sillä sukunimellä loppujen lopuksi tekee. Ei yhtään mitään. En mä tiedä varmaan yhtäkään podcastin tekijän sukunimeä. Joo, ei. Siis sä voit olla Virtsu. Sä voit sanoa, että sä oot Virtsu. Mähän oon Virtsu. Niin. Mutta onko se sit ihmiset miettii, että mikä nimi Virtsu on? Niin, mutta siinäpäs miettii. No siinäpä miettii. Mä oon Virtsu. Sä oot Virtsu, kyllä. Ja sä oot... Niksu. Sä oot Niksu. Virtsu ja Niksu. Kyllä. Täällä linjoilla. Haluatko käydä läpi näitä meidän ehdotuksia tälle podcastin nimelle? Siis musta tuntuu, että se on vitu hauska, jos sä käyt ne läpi. Tässähän oli siis tosiaan vähän pohdintaa. Tämä ei ollut täysin päätetty nyt vielä tähän hetkeen mennessä, mutta nyt se on päätetty. Paitsi nyt se on päätetty. Koska nyt sitä ei enää voi muuttaa. Paitsi että jos mä bliippaan sen ja sit mä himas äänitän silleen anaalikorva podcast. Totta. Silleen me voidaan vielä tehdä, jos me halutaan oikeasti muuttaa se. Mutta... No totta, jätetään vielä avoimeksi sekin sitten. Kyllä. Mutta ehdotuksia tuli paljon. Ja hyviä. Hyviä ehdotuksia. Ja kaikki nämä ehdotukset on siis sulta ja multa. Kyllä. Koska siis kukaan ei niinku pyytänyt meitä tekemään tätä podcastia. Ei. Kukaan ei oikeastaan tue myöskään. Ei kaikki oikeastaan vaan naurannut, että mikä juttu. Että miksi? Mutta sitten me voidaan nauraa niille, että koska niin monta podcastia on suunniteltu maailmassa. Kännis ja ei kännis. Niin. Ja sekin jää sitten niinku mysteeriksi, onko niin. Tämä podcasti suunniteltu kännis vai ei kännis. Se jää kuuntelijan arviointikyvyn varaa. Kyllä. Mutta tiedätkö just silleen, että niin monta podcastia ihmiset on suunnitellut, että hei, meidän pitää tehdä podcast. Jep. Ja sitten niitä ei ikinä toteuteta. Ei. Me ollaan periaatteessa jo onnistuttu. Se on kyllä totta. Ja tiedätkö,
ihan sikana myös jengi sanoo sitä niin kuin niiden kaveriporukoista tai joistain frendeistä, että vitsi meistä pitäisi tehdä niin kuin TV-sarja tyyppisiä asioita. Jep. Meistä ei kukaan ei ole ikinä sanonut niin meistä. Me ei sovittaisi kyllä telkkariin. Tämänkin pitäisi tulla tämän podcastin jossain Redditin, jossain synkis keskustelupalstoissa. Totta, onneksi ei ole telkkarissa. Voi vaan puhua. Ootko muuten, nyt mulla tuli ensimmäinen tämmöinen sivuraide tähän. Noniin. Ootko nähnyt siis niitä, en mä tiedä, lähdetäänkö me vittuille Suomen viihdeteollisuudelle ensimmäisessä aiheessa, mutta nyt me tehdään se. Nyt me tehdään se. Siis ootko nähnyt niitä Putouksen, niitä mainoksia? Niitä uusia nyt. Niin. Ensinnäkin se, että Putous jatkuu vieläkin. Joo. On niinku ensimmäinen semmoinen, että nyt ihan oikeasti. Joo. Niinku, että nyt lopetetaan tämä. Vaikka siinä onkin Köpi, mikä on niinku oikeasti hauska tyyppi. Sen mä näin muuten itse asiassa ihan tässä lähipäivin. Joo, siis Köpin. Oliko se tämä? En mä nähnyt Köpiä, kun mä näin siis Köpin siinä Putouksen mainoksessa. Kyllä. Se on ollut mun mielestä, olisiko tämä nyt toka vuotta, kun se on siellä. Mutta siis kun se mainos, mikä tuli esimerkiksi, kun mä olin metrossa, niin siis se oli niin paskan näköinen. Siis silleen, että niinku, mietin, että tiedätkö, Putouksella on kumminkin iso budjetti, vaikka niitä on varmasti leikattu niitä MTV:kin meininkiä. Niin, siis se näytti ihan semmoiselta, että sä Paintilla teet ja laitat niinku jotain kuvia johonkin sapluunan päällä. Mulla on joku mielikuva siis kyllä tästä niin kuin Niina Lahtisesta ja isoista grafiikoista. Joo, siis niitä on bussipysäkeilläkin. Se näyttää ihan perseeltä. En mä tiedä, onko ne hakenut sitä, että se näyttää ihan perseeltä. Mutta en mäkään, niin kyllä mä tätä on niin kuin useasti pohtinut ja sitten jo niin kuin luovuttanutkin tässä vuosien varrella, että kuinka se tarvii vielä tehdä. Niin. Mutta sitten toisaalta mä yllätyn niin kuin siitä, kun mä joskus katsoin jostain, että mitä TV-sarjoja jengi katsoo eniten, niin kyllä Putous on siellä edelleen kärjessä. Se on vaan niin jotenkin iso nimi. Niin. Tai siellä formaatio. Että sit vaan niinku, se on varmaan se, että ihmiset, jotka katsoo telkkaria vielä, on silleen yli 40-vuotiaita. Silleen, että no täällä lauantaina nyt tulee tämä Putous, niin Tarja, katommeko sen? Mutta sit ne vitsit on kuitenkin niin huolella vanhentuneet, tai silleen, että vaikka ne vaihtaa niitä tyyppejä, niin kyllähän toi konsepti on niinku nähty ja kuultu. Niin no, ja sehän on muutenkin ihan niinku periaatteessa SNL, mutta vaan Suomessa. Niin. Joo, se konsepti on se vähän erilainen. Mutta niin, paljolti se riippuu myös siitä, että ketä siellä on käsikirjoittaa ja ohjaa. Niin, totta kai. Ja onhan se muuten, siis niinku ollut jo pari vuotta silleen lastenohjelma enemmänkin. Niin mä just sanoin, että sehän on siis lasten suosikki erityisesti ollut. Niin sekin on kyllä totta, joo. Ja sit se, kun siinä haetaan just sitä koko perheen. Niin. Ja eikö koko perhe aina tarkoita vähän sitä, että lasten? Tarkoittaa. Sitähän se tarkoittaa, koko perheen elokuva on lasten elokuva. Totta. Mutta joo, se jotenkin, se pisti silmään, että niinku, ensinnäkin se, että vieläkin jatketaan. Mutta toisaalta, jos ihmiset katsoo, niin mikä siinä? Mutta siis se, että niinku se näytti niin paskalta, niin kuin se mainos. Mutta onhan se nyt vaan järkevää, siis vaan ja ainoastaan niinku järkevää. Niin. Että jatkaa jotain sellaista, mistä edelleen tulee massia, mitä ihmiset katsoo. Tässä kapitalistisessa yhteiskunnassa kyllä. Niin. Näinhän se on. Niin. Onko Putous kapitalismin niinku, se niinku aallonharja? On. Onko se niinku, Putous kuvastaa kapitalismia parhaiten? Mun mielestä itse asiassa joo, nyt kun miettii. Nyt kun sitä rupeaa pohtimaan. Niin kapitalismia ja semmoista nykypäivän viihdeteollisuutta. Kyllä. Varsinkin Suomessa. Eikin se on niin. No. Mä nyt mene heti alkuun näin niinku synkkiä, mutta jotenkin Putouskin, koska se eka kausi esimerkiksi, se oli oikeasti siis silloin mäkin olin lapsi. Niin kuin tiedätkö, mä oon miettinyt, että kun itse kanssa ajattelee, että ne ekat kaudet oli ihan loistavia, että imekää parsaa ja niin kuin tiedätkö, mitä laitetaan ja muuta. Mitä laitetaan? Mitä laitetaan on maailman paras juttu. Mutta onko se paras juttu sen takia, että siinä on vähän semmoinen, niin kuin, että kun me oltiin kanssa silloin niin kuin lapsia, ei nyt ihan pieniä lapsia, mä en tiedä minkä ikäinenköhän mä oon ollut, ehkä joku 10, kun se eka kausi on tullut. Mun mielestä se tuli 2010. Niin, no mä oon sitä ollut 10. Niin, nyt sä kerroit sun jään. Ai saakeli. Mä voin bliippaa se. Tässä ei ole puolet henkilötunnuksesta. Jep. Mikä sun loppuosa viimeinen? Onko sul kirjain vai numero viimeinen? Numero. Joo. Niin kun sehän vaihtui, mutta eikö se vaihdu jossain vuodessa se vaihtui?
Niin no. Se on jotenkin kumma, koska sitten taas niin mun faijalla, niin silloin on niin hieroglyfi siellä. Se on jotenkin tosi kumma. Missä kohtaa se vaihtuu? Missä kohtaa se vaihtuu? Eikö se on vielä parempi kysymys. Niin. Totta. Ei, mutta just se, että niin no mä olin 13. Niin, siis jotenkin se kyllä upposi silloin ihan vitusti. Mut voiko siinä olla, tiedätkö, tällainen, että sit noihin nykypäivän 10-13-vuotiaihin uppoo ihan vitusti se, mitä siellä tänä päivän tehdään? Koska jos mä mietin sitä järjellä, niin ei. Tai siis silleen, mietitpäni uudestaan. Koska jos mä mietin TikTokia, ja että mitä niinku lapset tosiaan katsoo ja niinku laittaa sinne, niin sitten sieltä tulee joku... Mitä laitetta? Niin sitten joku tulee sanoa, mitä laitetta? Ja sitten silleen, että se ei vielä edes todellakaan ole niin hyvä juttu kuin mitä laitetaan. Niin. Vaan sitten se on jotenkin semmoista väkinäistä semmoista, mitä lapset ei nimenomaan halua katsoa tällä hetkellä. Niin. Tai mä niin vaan luulisin. Ehkä se on sitten silleen, että 6-vuotiailla putoo suppaa. Se perse siellä, se kakasta pyllystä. Mutta kun mullakin on semmoinen mielikuva kyllä, että mä en tiedä, onko tämä niinku enää totta, mä en ole vuosiin kattonut siis putousta, mutta silloin ainakin niin ne sketsit oli myös vähän jotenkin poliittisia. Niin oli. Ja mikä on hauskempaa kuin silleen poliittiset satiirit. Ja se on just näin. Ja siellä oli kyllä siis yhteiskunnallista keskustelua ja kannanottoa jossain kohtaa. En tiedä, onko se enää. Täytyisi katsoa, niin voitaisiin keskustella. Voitaisiin puhua tästä oikeasti. Mutta toisaalta mikään ei voita kummelia. Ei voitakaan. Että silleen paras sketsiohjelma Suomessa on jo tehty. Niin sä et voi ikinä enää olla niin hyvä. Sä et voi ikinä enää olla kummeli. Niin. Tai tehdä niin hyvää sketsisarjaa. Paitsi mun mielestä kyllä siis kummeli on tietysti siis ihan the goat. Mutta mä en tiedä, ootko ikinä kattonut Ihmebantua? En. Se jotenkin hittaa ihan vitusti. Ja siis kyllähän tässä nyt täytyy vielä niin kuin sanoa, että onhan siis kummeli kyllä, kun mä oon yrittänyt verestää semmoisia ihania muistoja ja katsoa sitä uudestaan, niin se on siis todella cancelled tänä päivänä. Siis siellä on tosi pahoja juttuja. Tosi ikäviä slurreja. Se on niinku, että en mä silleen suosittele sitä kuitenkaan kellekään. Siis jos sulle ei ole kultaisia muistoja, niin älä mene katsoa sitä. Ei. Koska ne ei ole sun mielestä hauskoja ja sit sulla tulee vaan paha mieli. Tulee vaan paha mieli. Mä yritin näyttää jollekin mun ystävälle, joka ei ollut kummelia kattonut. Siis oikeesti mä yritin näyttää myös mun kaverille. Niin ei lähtenyt. Ei se lähde. Sillä ei ollut niinku ollenkaan semmoista tarttumapintaa siitä niinku lapsena kummelin katsomisesta. Niin sit kun näytti nyt, niin siellä oli vaan silleen, että sanoiko se muuten tuo oikeasti? Joo. Sitten silleen, että juu, kyllä se ton tykitti, että tuossa on tommonen rasistinen terroristiläppä, että se on ihan tossa noin. Mun tulee mieleen noin Musavisan joukkueet. Muistatko sieltä? En, mutta mä itse asiassa, mä sanon tähän väliin nopeasti nyt kun mä muistan. Siis ensimmäinen, se tuli jostain TikTokista, ja sitten mä näytin, tai niinku oli silleen, että hei, että tää on mun mielestä ihan sikahauska juttu kummelis. Ja sitten siinä oli se, tiedäks, mikä se on se deittijuttu, missä sulla on se, että sä et näe niitä, sit se on, että herra A. Niin joo, napakymppi. Niin sit siinä oli siitä niinku läppää sit silleen, että siinä oli se läppää, että kun se joku sanoi, että mitä teet, jos ilkeä mies ahdistelee sinua baarissa, niin sit se herra A sanoi, että no mä tapan sen. Ja sitten se herra B sanoi, että no mä vaikka sitten tapaan sen. Ja sitten se kolmas sanoi, että tapaan sen. Ja jotenkin tolleen se meni. Sitten se oli mun mielestä jotenkin mun päässä vielä niinku hauska juttu, vaikka ei se oikeasti edes ole niin hauska juttu. Ja sitten siinä on Heikki Silvennoinen on siis niinku soittaa siinä niinku jossain vähän niin kuin housebändissä. Joo. Ja sitten silloin vaan siis ensimmäinen juttu, mitä se näkee kummelista, on se, että Heikki Silvennoinen on blackfaceissa soittaa kitaraa. Sitten mäkin olin unohtanut sen täysin. En mäkään muistanut tollaista. Sitten mä olin, että no niin, tälleen tää meni. Tiedätkö, mitä pitäisi tehdä? No. Pitäisi tehdä sellaiset uudet kokoelmat kummelista, mitkä olisi silleen, että sieltä olisi karsittu ne pahimmat pois. Niin on. Koska onhan siellä semmoisiakin tosi harmittomia vitsejä. On. Niin kuin paljon. Siis suurimmaksi osaksi se on semmoista. Mutta sitten siellä on myös, niin kuin, en tiedä, onko suurimmaksi osaksi vähän paljon sanottu, mutta siellä olisi materiaalia, mitä niinku voisi näyttää vielä. Ehkä se olisi sitten jopa hauskempaa.
Mikä se on se betoni? Jankon betoni. Joo. Works every time. Mun suosikki lapsen oli siis tietysti tohtori Saarinen. Ei kun potilas Saarinen. Siis se rypäleet perseessä. Joo. Mutta se on... Mutta niitä oli siis niin paljon muitakin. Toi rypäleet perseessä, sehän oli niinku suosituin niistä varmasti. Niin, mutta niitä oli kaikkia muitakin, kun se täytyi leikata kaikki varpaat pois ja sitten se teki niistä semmoisen rytmisoittimen. Ai niin, joo, jep. Joo. Ja sitten tietysti Tero Nuppi ja Esa Nahka. Juu, jep. Siis mun all time favorite on siis jälläkin, siis ihan selvästi, mä en tiedä, ootko sä nähnyt sitä, mikäköhän sen nimi on? Se on joku urkurihomma. Joo. Mikä vittu sen nimi on? Se, missä on niinku one take, ja sit se on jotain, että Tero, anna ääni. Ja sit siellä on se äijä, mikä koko ajan käpälöi sitä, kun se puhuu siinä. Ja sit siellä on semmoinen ASMR-ääni. Se on niin hauskaa. Siellä on oikeasti jotain niin helmei juttui. Siellä on jotain niin helmei. Helmei juttui. Mut ne on. Ja parasta on niinku se, että ne oli vaan silleen opiskelukavereita, jotka lähti silleen tekemään tuommoista paskaa. Mm. Ehkä tämä podcasti on tuleva kummeli. Vaikka me ei olla opiskelukavereita. Se on aika paljon sanottu. Tähän niinku ensimmäiseen 10 minuuttiin. Ehkä tämä podcasti on nyt sitten sama kuin kummeli, että se on uusi tuleminen sitten. Kyllä mä toivon. Niin, mäkin toivon. Kyllä mä niinku... En mä tiedä, sitten toisaalta musta tuntuu, että se on oikeasti usein sellaiset jutut, mitä lähtee tekemään vähän sillain niinku läpällä ja silleen, niinku, että ei ihan hirveästi näe kuitenkaan vaivaa. Niin ne saattaa joskus iskeä. Mut hei, sä kävelit tänään Jätkäsaareen. Täytyy paljastaa sun jotain. Sä et kävellyt. Sitten mä kävelin. Etkö? Milloin sä menit? Taksilla? En mä en niin laiskaa. Mut siis Jätkäsaaren verkkokauppaan on ärsyttävä mennä tästä. Sä et halua kertoa, missä asut, niin älä kerro sitä. Sano, että tästä. Tästä on tosi ärsyttävä mennä Jätkäsaareen. Tästä on tosi ärsyttävä mennä Jätkäsaareen. Koska tai no siis mä en itse asiassa, tää on ihan turha juttu, mutta siis ei ole turhia juttuja. On tää turha juttu, mutta kun mä en edes tiennyt, että sinne siis pääsee sporalla. Kyllä, ihan viereen. Mutta kyllähän mä tästä, missä mä asun, niin oon mennyt sporalla sinne ikinä. Niin sitten mä kuvittelin, että mun täytyy metrolta kävellä. Niin siis tosta? Ruoholahden metrolta. Nyt sä sanoit. Ei mä kukaan tiedä, että mä asun Ruoholahdessa. Mutta mikä näistä kerrostaloista se on, niin sitä ei tiedä ketään. Ei, mutta ei kukaan. Mä voin kyllä niinku sanoa sen tässä, niinku doksaa sut silleen. Mutta tiedätkö, kun mä olin tulossa siis Redistä, sieltä kauppakeskuksesta, niin se ohjeisti mut Ruoholahden metroasemalle ja siitä kävelee 20 minuuttia. Siis kyllähän tuonne Länsisatamaan, kun pääsee sporalla, niin sehän on siinä ihan vieressä. Niin, se sporapysäkki. Jep. Mä en siis oikeasti tiedä. Mä sanoin niinku jep. Sä sanoit... siis jep. Siis jep, siinähän se on se sporapysäkki siinä. Ja sit kun siitä kääntyy vasemmalle, niin siinä on, mikä siinä on se Olarin pubi ja... Olarin pubi? En mä tiedä. Tiedätkö, missä Olari on? Se oli ensimmäinen sana, mikä mulla tuli mieleen. Se on Espoossa. Mistähän mulla tuli se mieleen? En tiedä. Mielenkiintoinen. Jännittävää. Mistä tää lähti? Mistä meidän piti keskustella? Tää lähti siitä, että ollaanko me nähty vaivaa tämän podcastin eteen. Niin, jep. Mutta sä menit sinne joka tapauksessa. Mut niin, oonhan mä siis hakenut nämä mikkisuojaukset. Jep. Tuulisuoja. Suusuoja. Mikkisuoja. Suukapula. Suoja. Mikkikortsu. Kondomi. Hutsu. Ei, saanko sitä sanoa? Ei sitä saa. Mikä? Eipä sanonut sitä. Mä en kuullut nyt sitä sanaa. Mä bliippaan se. Itse. Bliippaa huolella. Sitten voidaan pohtia, että mitä Niko sanoi. Joo. Mä unohdin sen, että... Joo. Sä unohdit käytöstavat. Niin, mä unohdin hetkellisesti käytöstavat. Joo. Ei se mitään. Niin. Niin sä kumminkin...
Pidetäänkö beatbox battle tähän väliin? Otetaan väliin, joo. Toi kuulosti silläkin beatboxaamiselta jopa, mitä sä teet. Boom chika, boom boom. Wiki wiki. Sulla on scratchi siellä myös. Mikä toi oli? Voit sä pikkusen avaa tota? Toi jotenkin jäi vähän silleen, se ei avautunut mulle ihan samalla tavalla kuin toi scratchi. Se oli tietysti kun hernekeittoa syönyt ja se oli Niinisalo varuskunnassa torstai. Ei, paljon tätä podcastia on mennyt nimittäin. Nyt tuli eka pieruvitsi. Mä en itse asiassa tiedä. Vai oliko se eka? Kun nää on tämmösiä baareja tässä. Eikö nyt? Eikö nyt tää podcast? Ei, mä sen sanoa sitä, kun mä repesin. Mä en itse asiassa pitänyt laittaa secondsit. Mä en tiedä, tapahtuuko tästä jotain, jos mä vaihdan. Mä en uskalla vaihtaa. Mutta sanotaan, että tässä on nyt mennyt 1339 baaria. Se on aika paljon. Se on kyllä. Anteeksi, siis on tosi monta baaria. No mitäköhän yksi baari olisi? On tässä ainakin 10 minuuttia mennyt. Tämä oli arvaus. Tämä näyttää siis jotain 2 sekuntia, toi baari. Mun mielestä, nyt mä en kyllä itse asiassa osaa sanoa yhtään. No ei sillä väliä. Katsojat tällä hetkellä katsoo siitä Spotify-timerista. Se on vittu! Laittakaa meille osoitteeseen roskaposti .anus gmail.com. Laittakaa sinne, että kuinka monta sekuntia oli tässä kohtaa. Jep. Niin sit saadaan selvitettyä myös toi baari-asia. Jep. Että kuinka monta baaria. Niin hei, laittakaa, että kuinka monta baaria on mennyt. Että kääntäkää se vielä silleen. Että kattokaa ne sekuntit ja sitten kertokaa meille baarit. Mutta me kerrottiin ne baarit. Mutta jos ne kertoo, että kuinka monessa baarissa ne on käynyt elämäaikaan. No senkin voi kertoa kyllä. Se käy mulla. Mistäköhän tommosen tiedon pystyisi saamaan? Ei mistään. Mutta se oli, nyt tulee jälleen kerran sivuraide. Joo. Mutta siis, mikä pankki sulla? Danske. Käydään kaikki sun tiedot läpi. Siis, mä vähän alkaa pelottaa nyt. Mulla on Danske Bank. Mä en tiedä, onko se Danske Bankilla, mutta kun mulla on S-pankki, niin siellä on siis silleen, että sä pystyt sieltä appista katsoa, että mihin sä oot käyttänyt niin kuin S-ryhmän kaupoissa rahaa. Ja sit sieltä pystyy menemään katsoa, että kuinka monta bissejä mä oon ostanut S-kaupoista. Ai. Mä en muista kuinka monta se oli, mutta se oli monta. Niin, no varmasti. Jep. Monta sataa. Joo, en mä tommosia näe. Kyllä mä näen niinku, siellä on sellaiset kategoriat. Niin, mutta se on varmaan itse asiassa just sen takia, koska se on niinku S-ryhmän. No oisko? Hetkonen! Nythän mä sen keksin. Se on varmaan siinä. Oiskohan se tätä dataa saanut näistä S-kaupoista sen takia, että se on S-ryhmä. S-pankki. No se tuntuisi ihan loogiselta nyt, että äsken rupeaa pohtimaan. Niin Joo, se on varmaan just se. Oot sä valmis nyt? Mihin? Sulla on ollut näitä kiertoreittejä tässä jo. Niin on. Mutta oot sä valmis nyt kuulemaan nämä nimet, mitä me pohdittiin? Kyllä. Muistatko sä nämä vielä? Mä muistan yhden. Okei, haluatko sä itse sanoa se? Ei, kun sä käyt ne läpi. Okei. Arvostellaanko nämä sitten jotenkin? En mä oikein tiedä. Niitä oli aika monta. On näitä aika monta. Tässä oli ehkä myös silleen, että me ihan hirveän tosissaan, tai tosissaanhan me mietittiin niitä. Kyllähän ne on ihan, siis kyllä mä olin tosissaan, eikö sä ollut? Olin mä. Noniin. No, ihan ensin oli näitä meidän niin kuin nimistä väänneltyjä juttuja. Joo. Niin kuin tää Nivir muun muassa. Nivir podcast olisi ollut kyllä, se kuulostaa enemmän joltain semmoiselta mystiikka-podcastilla, missä me noidutaan jotain tyyppejä. Sillä, että meillä on voodoo-nukkeja. Tervetuloa Nivir-podcastin pariin. Tänään Alexander Stubb on voodoo-vieraana. Sitten on joku semmoinen voodoo-nukka, millä on vituisat hampaat. Okei. Joo. Niin toi on. Joo. Sitten oli tää kuumat mysteerit.
Kuumat mysteerit. Mikäköhän se oli? Niin kuin idea sen. Ei mitään hajua. Nämähän on osa tehty sillä erilaisilla generaattoreilla. Niin totta. Me ollaan niin luovia. Niin. Mutta kuumat mysteerit sitten ehkä alkoi kuulostaa sit enemmän joltain niinku muunlaiselta podcastilta. Niin. Ehkä siinä niinku silleen Temptation Island kisaajat olisi kertomassa niitä Temptation Island kokemuksista. Ja sehän nyt vasta olisikin muuten loistava podcast. Niin joo. Ehkä semmoinen on tehtykin. Miksi me ei olla käyty Temptation Islandilla? Rupesin nyt vaan pohtimaan. Mä en tiedä, miten mä vastaisin tuohon. Niin, miksi? Miksi me oltais oltu? Niin. No sä olisit voinut olla. Mä voisin nähdä, että sä olisit mennyt niin kuin sinkkuna. Niin, mä oon pohtinut sitä niin kuin, yleisesti, että se olisi ihan vitun hauska mennä sinne silleen ironisesti. Siis silleen, että sä meet vaan sinne silleen, tekee jonkun hahmon, juomaan ne keitot. Jep, ja sit niinku, ottaa arskaa. Niin. Siis mä oon miettinyt tosi paljon. Mutta onkohan siellä silleen, niinku, että ne vettää ne aika hyvin? Silleen, että no täytyy olla, koska kyllä ihan varmasti joku muukin on tämän idean saanut. Mä just mietin sitä, että mä en ole ainut, keneltä on tullut mieleen. Et salee, koska, mutta tämähän on ollut semmoinen, minun mä oon viihdyttänyt itteeni kyllä siis useasti. Ja ihan kaikista reality-ohjelmista, niin mä niinku haluaisin mennä jossain hahmossa. Se olisi niin hauskaa, mutta sitten noista olisi kyllä silleen Apex, että jos pystyisi, niin Big Brotheriin. Silleen, että sulla on hahmo 247. Sä et yhtäkkiä, sut herätetään yöllä, sit sä oot yhtäkkiä virtsu. Niin, siis mutta sehän olisi sit uskomaton käänne. Niin. Kun se hahmo myös niille tuottajille, jotka on tehnyt sitä. Niin niillekin. Kyllä. Mutta kyllä mä ihan tosi mielelläni menisin niinku johonkin Temptation Islandiin. Hahmona. Joo, teet sä ihan silleen, mie on Lissu. Mm-hmm. Ja oota, mä mietin paremmin. Mä annan sulla aikaa. No ei kyllä se olisi joku silleen. Tämä on ollut tosi hyvä tähän mennessä. Leikkaa tästä vähän sitten. En leikkaa. Ei, tää on siis, tässä on niinku jotenkin ihailtavaa tämmöistä niinku. Mut mua varmaan jännittää, koska mä olen tosi hyvä näissä. Niin ootkin. Ja siis mun kämppis haluaa välillä vaan siis leikkiä sitä, että se pistää mut tekemään erilaisia Temptation Island-hahmoja. Oikeesti? Joo. Ai niin kuin, että sä oot oikeesti tehnyt tätä ennenkin? Joo. Oon. Nyt mä vaan jäädyin. Mutta ei se mitään haittaa. Me voidaan mennä johonkin toiseen nimeen ja sitten palata silleen yhtäkkiä, että nyt se Temptation Island-hahmo. Joo. Ja sit sä oot, no bye. Joo, mä luulen, että tollainen se voisi toimia. Jep. Mut joo, mä oon tullut ihan silleen, ja sit joo, mä oon tullut. No itse asiassa mennäänpä siihen seuraavaksi siihen, että mä oon tullut. 3 kertaa jo teeseen 3 minuutin aikana. Mä rakensin nämä hahmot siis asuineen päivineen, kun mä oon niinku tätä niinku viihdyttämistä tehnyt. Kyllä. Joo. Ja sä niinku kävit hakemaan siis sun vaatekaapista eri vaatteita. Ja sä pukeuduit Temptation Island hahmoiksi. Joo. Mutta oliko sun niinku myös eri päämääriä niillä hahmoilla? Siis silleen, niinku, kun jotkut menee sinne, vai meneekö kaikki menee varmaan sinne vaan panemaan ja ryppäämään? Varmaan niin kuin lähtökohtaisesti joo, mutta onhan siellä silleen erilaisia ihmisiä tietysti. Niin. Ja kyllä nämä mun hahmot on kaikki ollut tosi erilaisia. Niin. Että ne ei ole ollut silleen yhdestä puusta veistettyä, tiedätkö? Niin en mä kyllä, siis sähän oot niin mielikuvituksellinen, että se on vähintä, mitä mä olisin olettanut. Mutta mun täytyy itse asiassa myöntää, että mä oon kattonut ehkä elämässäni 5 tai 10 minuuttia Temptation Islandia. Mä oon mahdollisesti 12-14 minuuttia. Joo. Koska se on ollut joku semmoinen, tiedätkö, kompilaatio, tai ainakin joku semmoinen kohta vaan, missä ne tulee sinne. Eikö se ole Temptation Islandissa, missä ne sanoo ne iskulauseet? Joo. Siitä mä just yritin tässä. Se on niin paha. Joo. Se on oikeasti, se on niinku, nehän on. Siis tuntuu oikeasti mun välilihas, kun jokainen niistä sanoo sen jutun. Jokainen niistä sanoo väliliha. Niin. Mahdollisesti. Myös. Mä voin olla sun väliliha, niin oot sä jääkarhu.
Rukkaan, baby. Oli parasta, mihin mä tähän kohtaan pystyin. Joo. Niin, siis olisinhan mäkin tollaiseen pystynyt, mutta siis mä vaan jätin sanomatta. Niin. Joo. Sä oikeasti halusit, että siinä oli joku niinku järki. No siis siinähän pitää olla aina se riimi. Niin, totta. Niin mä hain sitä niinku riimiä. Tämä kyllä kuvastaa myös, että kuin oikeasti vähän mä tiedän Temptation Islandista. En mä tiedä oikeasti pitääkö siinä olla riimi. Siis niinku ei se ole mikään sääntö varmaan. Niin, yleensä niissä on. Mutta onkohan nekin niinku niiden käsikirjoittajien kirjoittamat vaan? On varmaan. Vai keksiikö ne itse? Toi olisi kauhean lame juttu, jos olisi. Niin. Mutta kyllä ne on enemmän, niinku, siis mä yritin hakea, siis kun mä olisin halunnut jonkun vähän silleen älykkäämmän vitsin, kun silleen mie on Jossu ja minulla on hyvä tussu tyyppisen. Sellaisiahan ne on. Niin. Sellaisia ne on, mutta sitten mä jotenkin, en mä tiedä, mä jotenkin olisin halunnut niinku semmoisen niinku älykkäämmän vitsin tähän. Ei se mitään. Kyllä se tulee sieltä. Sulla on second chance. Niin, mä mietin tässä nyt. Nyt sä meet vaan silleen kuoreen ja rupeat miettimään sitä Temptation Island. Joo. Mutta mistä mentiin tähän? Se oli tää Kuumat mysteerit nimiehdotus. Kuumat mysteerit, joo ja niin. Temptation Island, jep. No mutta sitten seuraavaksihan meillä on Nessu kevätkuiskaaja. Toi on aika hyvä. Niin. Tähänhän kyllä niinku, joo, Nessu kevätkuiskaaja oli kyllä ihan siellä kärki kahinoissa. Top 5. Joo. No sit mä en tiedä, onko tää Podcast-nimenä ehkä vähän outo. Ehkä sen takia me dropattiin se. Voi olla. Ja siis siis en mä tiedä mistään näistä, mistä nämä on, enkä varsinkaan enää muista, että mistä nämä on tullut. Siis mä tiedän, että ainakin siellä on monta semmoista mun vaan tajunnanvirta juttua, mitä mä vaan sanoin silleen, että nyt mä haluan vaan mölistä. Ja sit mä vaan sanoin jotain sanoja peräkkäin. Mutta siis mun henkilökohtainen lempparihan siis syntyi tälleen. Niin on. Se on ainut, minkä mä muistan. Okei. Okay. Mutta oliko siellä muita jotain hyviä? Oletko valmiit? Käy ne kaikki läpi. Mä käyn kaikki. Mä haluan, nyt tulee tää herkku. Sä et kestä enää. Mä en kestä enää. Täytyy päästä sanoa tää. Okei, sano se. Nyt tässä on haipattu nyt sitähän liikaa, niin nyt se ei ole niin hyvä enää. Sano se. Tessu Missun Tassua podcast. Se olisi ollut niin hyvä. Se olisi kyllä niin hyvä. Tessu Missun Tassua. Tessu Missu Tassua. Vai onko se tassut? Eikö tassu? Kun se on se idea, että se on Tessu Missu Tassua. Vittu mä muistan, kuinka paljon sä repesit, kun mä sanoin sen. On se nyt loistava. Oh. No mutta sitten kuitenkin tossakin me ehkä pohdittiin, että onko se vähän hassu podcastin nimi. Niin, kun ehkä siinä on just se. Periaatteessa siinä on vähän vaikea sitten, niinku, että mitä siihen sitten käydään läpi. Tessu Tassuja ja... Niin, no se on ehkä vähän silleen limitoiva. Jos on silleen tunnin jakso, niin se on silleen, alkaa joka kerta, että Tessu, missä Tassu tuo? Sitten sä oot silleen, täällä missä olen, en tiedä. Sitten koko podcastista, että mä vaan etin, että missä Tassut on Tessu. Nyt mä oikein vähän kaduttaa, että me ei tehty tota. Totta. Toi voi olla yksi semmoinen spessujakso. Jep. Mut siinä täytyy oikein... Spessujakso. Spessu, Tessu, Missu, Tassu. Tessu, Missu, Spessujakso tassutaan. Tessu. Ja Tossu. Ja Tossut. Onko ne tossut kiinni niistä tassuissa, että ne on sit samassa paikassa? Että jos ne taas... Onko ne samassa paikassa? Ne on voinut pudotakin. Niin siinä matkalla. Niin. No jos ne tossutkin on kadonnut, niin... Vittu sit... kyllä ne on ne tossutkin hukas. Puoli tuntia eka niitä tassuja ja sit puoli tuntia tossuja pitää etsiä. Niin. Mutta se olisi hieno semmoinen niinku rajojen rikkova koominen asia. Kyllä. Että siinä olisi vaan puoli tuntia sitä, että Tessu. Sitten se on pakko olla impro sillä. Sitten meidän pitää vaan leikkaa, jos me revetään. Siis ihan sikaa hyvä idea, mutta kyllä. Pistetään hattuun. Hattuun pistetään se. No. Pistetään hattuun. Voi tolleekaan sanoa. Tai siis nyt sä sanoit sen. Musta se on ihan sanonta. Voi olla, että joo.
Mutta pistetään silti hattuun. Pistetään hattuun se. Sitten oli Podcast Heaven. Joo. Tämä oli itse asiassa generaattorijuttu. Niin olikin, joo. Sen mä muistan nyt. Mä mietin, että mikäköhän tuossa oli se tulokulma. Podcast Heaven. Taivas. Koska se olisi niinku silleen... Heaven tarkoittaa taivas. Niin. Niin. Ihan siis oikein se on, että se on niinku... Ja sit seitän on saatana. Hello helvetti. Noit on kaikki noita tommosia englanninkielisiä sanoja, mitkä on myös silleen niinku... Niin se on suomennus. Niin, että ne tarkoittaa suomeksi myös jotain. Ja tommonen, yksi esimerkiksi hauska tommonen niinku englanninkielinen sana, mikä on niinku suomeksi kans joku sana, niin on esimerkiksi cock. Se on niinku, ei. Niko. Se on kyrpä ja se on kukko. Niko. Tähän mä vedän raja. Noniin. Sitten oli Svengi. Kuhan vaan sanoi, että se on. Svengi podcast. Mutta me mietittiin jopa aika kauan. Niin. Kun me ollaan kaksi tämmöistä svengaavaa Veikkoa. Veikon kone, jos on svengi. Olipa muuten. Siinä oli muuten juttu. Missä on svengi? Missä on svengi, Veikko? Olisiko se, toisaalta kun oli tää Tessu, missä on tassua, niin olisiko se tullut, että Veikko, missä on svengi tai jotenkin tälleen. Niin. Mutta tosta tulee mieleen semmonen niinku lavatanssit. Siellä on semmonen niinku... Tiedätkö silleen joku tosi huono tanssia? Lavatansseissa. Ja sit joku tulee, Veikko, missä on svengi on? Mä latailin ehkä turhaan kauan, mutta... Joo. No mutta tästä syystä niin me ei sit otettu sitä. Jep. Tuli liikaa mieleen lavatanssit. Sitten tää Dynamite. Ai niin se on... Ja huomioikaa nyt meat, liha. Kyllä se on suomeksi. Niinku dynameat. Se on siis... Dynameat. Se on siis, mä ajateltiin, että me siis niinku vaan blatantly pöllitään tää nimi. Koska se on siis lihakauppa Liadossa. Joo. Ja Lieto on siis Turussa. Josta, tai sen vieressä. Niin, josta mäkin olen kotoisin. Oletko sä Liedosta kotoisin? Olen. Eihän. Mutta mä oon syntynyt Vantaalla. Etkä oo? Olen. Mä oon tehnyt tämmöisen niinku kierroksen. Kiusaatko mä nyt? En. Siis kun mä oon syntynyt Vantaalla. Ootko? On. Ei voi olla, että me molemmat ollaan synnytty Vantaalla. No mutta se on vähän hullua, koska mä asuin Vantaalla sitten 1 vuoden. Ja sen jälkeen muutin Poriin. Et en mäkään niinku Vantaalle siis jäänyt. Oliko se 1-vuotiaan yksi asuu Poriin? Joo, mä otin repun selkään ja... Äiti menee Poriin. Tutti taskuun ja teet se kohti Poria. Näin se oli. Mutta mä arvostan sus. Määrätietoisuutta. Niin. Ja sellainen, tiedät sä, itsenäinen kyllä, ajattelu. Ihminen. Ja kyllä. Niinku, joo. Mutta sä varmaan ehkä tarkoitit, että niinku teidän perhe muutti. Se kyllä muutti, se koko perhe. Se joo. koko perhe muutti sinne Joo. Poriin. Mut onpa villi juttu, että me ollaan sitten Vantaalla synnytty. Mutta oot niin. siis jossain Vantaan sairaalassa syntynyt? Joo. Mun mielestä onkohan semmoinen ollut vuonna 1997 kuin Vantaan keskussairaala? En tiedä yhtään. En tiedä mäkään. Mutta voi olla, että 2000 ei ole sitten enää ollut, koska mähän on syntynyt kyllä niinku Helsingin naisten klinikalla. Niin. Noin niinku, se oli se talo. Se oli se niinku rakennus. Sit sä et ole syntynyt Vantaalla, jos sä oot syntynyt Helsingin. Mä oon syntynyt Vantaalle. Jos sä oot syntynyt Helsingin naisten klinikalla, niin miten sä oot syntynyt Vantaalla? Mä oon syntynyt Vantaalle. Joo. Mun passis lukee Vantaa. Mun passissa ei lue mitään, koska mä oon hävittänyt sen. Lukeehan se jossain. Se lukee jossain poliisi. Sunhan pitää muuten kysyä poliisilta sitä sun passia. Niin pitääkin. Joo. Täytyy soittaa sen poliisilta. Mitä mä olin sanoa jotain tärkeää? Ei kun niin. Siis puhuttiin tästä dynamiitista. Siis mä oon niinku, siis mun faija ja mutsi eros, kun mä olin 1. Ja sit mun äiti muutti Turkuun, kun mä olin varmaan 2. Ja sit iskä jäi tänne. Ai sun isä on täältä? Joo, se on asunut pääkaupunkiseudulla niinku koko se elämä.
Niin sit mä oon niinku käynyt täällä kumminkin aina vuoroviikoin. No mut sul kesti niinku aika kauan sit kuitenkin tulla tänne. Niin no, Sä pidit Turusta. No, mä jumahdin sinne. Niin. Mut parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Niin, mä sen niinku näkisin se asia. Niin. Aika visionääri. Ei siis kukaan ei ole sanonut tolleen ennen. Että mä saa ottaa ton käyttöön tästä podcastista ja sit sanokaa, että tää tuli muuten tästä Roskaposti-podcastista tää lauseke. Jep. Mut joo, Dynamia, se on jotenkin naurattanut mua, että kuin tyhmä juttu se on. Mut sit jotenkin, se on kyllä melko se. Jotenkin samaan aikaan se on myöskin silleen... Tosi nerokas. Niin. Musta tuntuu, että siellä on avattu kuoharipulloja, kun toi on kehitelty toi nimi. Oo, ihan varmasti. Ja ihan syystä. No siis ei kyllä mä oisin ostanut vaan champagnea, että se on se ero. Niin. No se on ainut ero. Paljon champagnea muuta maksaa? Ei mitään hajua. Koska siitä puhutaan aina, että se on ihan vitun kallista. Mutta onko se sitten niin kallista? On se varmaan. Niinku, eikö champagne ole siis vielä niinku ihan oma juttus? Se on niinku niin champagne. Mun mielestä siinä on se juttu, että se voi olla champagnea, tai että se voi olla champagnea, niin se pitää tehdä siellä jossain vitu champagnea maassa. Champagneassa. Champagne. Se on se champagnea-kylä, mistä tehdään. Mun mielestä siinä on oikeasti joku tommonen juttu. On varmasti. Tässä pitäisi kyllä fact-checkaa, koska toi ei varmaan pidä yhtään paikkaansa. Mut hei, te tiedätte mihin laittaa viestiä. Se mikä me sanottiin, eli dynamit kautta analpora luukku.com kautta factcheck email. Kautta factcheck email, koska meillä on siis eri sähköpostit siihen, että jos me ollaan sanottu jotain, mikä ei pidä paikkaansa, ja sitten tällaiset muut toiveet, palautteet eri sähköpostiin. Että niin. Nämä tulee kaikki sinne meidän IG-bioon. Otetaan nyt semmoinen ihan silleen pika nämä loput. Nyt me ollaan jääty tähän jumiin aika pitkälti. Päästä lampaa tulos Marjatta podcast. Olisi voinut olla myös. Siis, ja olisi pitänyt olla. Ja olisi pitänyt olla. Toi oli yksi mun suosikkei myöskin. Ja sitten tämähän oli siis, tämä oli sun ehdotus, tämä Päästä lampaa tulos Marjatta, mihin mä sitten annoin tämän vastineen, että ota vuohet sisään Jukka. Mä olin unohtanut. Joo. Ihan vitu hyvä. Toki jos se olisi voinut olla, että Päästä lampaa tulos Marjatta ja ota vuohet sisään Jukka podcast. Niin, että se olisi ollut molemmat. Niin. Miksiköhän me ei tota juttu, koska se olisi oikeasti voinut olla se. No pitäisikö vaihtaa vielä? Niin. Tossakin tuli ehkä sitten... jälkituotannossa sitten. Niin. Joka kerta, kun me sanotaan Roskaposti podcast, niin sitten vaan... Eli tuli pelkkä sensurointi. Joo, pelkkä me ei missään kohtaa vaan sanota meidän podcastia. Mietitään myöhemmin. Joo. Siinä ei tule sitä uutta nimeä, vaan se on vaan... Ei. Mahtavaa. No sitten me mietittiin huurus. Niin se oli semmoinen, mitä me oikeasti pohdittiin. Huurus. Myös se. Olisiko se ollut Zetalla toisaalta? Huurus. Kuunteletko Huurus-podcastia? Huurus. Joo, mutta sitten sillä ei kuitenkaan ollut ehkä jotenkin semmoista niinku perää. Niin. Että miksi me oltaisiin huurus. Ehkä tässä oli just se mitä pitikin tässä alussa ehkä selittää, mutta me nyt ei vissi olla enää ihan alussa. Niin periaatteessa se tämän podcastin niinku idea, koska musta tuntuu, että Suomessa on podcastit aika silleen, niissä on tietty aihepiiri, missä pyöritään niinku koko ajan. Tai siis silleen, että sillä yhdellä podcastilla on joku yksi tietty juttu, joku murhapodi, eikö semmoinen ole, ja sitten joku rahapodi. Onko murhapodi olemassa edes? Onko murhapodi nimistä olemassa edes? No varmasti joku sen tyyppinen. Niin. Sitten eilen mä kuuntelin semmoista lääkäripodia. Olisiko siinä ollut lääkärit juttu? Oliko siinä silleen? Mikä? Että oliko siinä lääkärit puhumassa lääkärijuttuja? Oli, joo. Okei. Joo. Mutta just tolleen, että sitten on tietyn aihepiirin, mikä on tosi siis silleen kuluttajaystävällistä myöskin tietenkin, että sä tiedät siitä nimestä ja siitä, että mitä sä rupeat kuuntelemaan. Niin se on kyllä sinänsä kätevää, mutta mun mielestä ehkä siitä semmoisesta yleisestä podcast-maailmasta puuttuu semmoinen, missä ei ole siis vittu mitään järkeä. Ei ole mitään järkeä eikä ole mitään semmoisia niinku rajoja eikä raameja. Siis sinänsä periaatteessa tarkoittaa sitä, että me voidaan puhua, mistä me halutaan just sillä hetkellä puhua, ja se aihepiiri voi mennä lentokoneiden suihkumoottorista himpuloihin. Niin kuin, mikä on himpula?
Oi, sä oot varmaan liian nuori siihen. Siis nyt mua kiinnostaa tosi paljon, koska mä en tiedä. Mun äiti sanoo mua himpulaksi. Oikeesti? Joo. Mä en tiedä, mikä sen onko sulla kännykkä siihen? Oh. Mä voin sillä aikaa selittää. Niin että mikä on himpuloiden, niin kuin mikä se on englanniksi. Mutta himpulat oli siis lastenohjelma. Se on vähän samaa genreä kuin Teletubit. Siis siinä oli silleen semmoisissa himpulapuvuissa poukkoili. Oliko se Fimbles? Olisiko se sitten vaan se? Joo, Fimbles. Himpulat. Joo, just se. Hei, kyllä mä tän muistan. Niin. Ai, toi on himpula. Se on himpula. Ei vitsi. Se on siis semmoinen karhulaji, mikä elää tuolla niinku sademetsien uumenissa. Se on tommonen värikäs. Toi on oikeasti siis dokumentti. Joo. Sinne on vaan menty kuvaan niinku toi oli mun lempidokumentti kyllä lapsen. Jep. No tämähän on loistava. Okei, sitten ei ollut mitenkään paha. Mua jotenkin pelotti, että tää oli jotain hirveät ja sitten mun lapsuus menee pilalle, kun mä äiti on sanonut mua himpulapumpulaksi. Ei, toi on ihan Noniin. fresh juttu sun mutsilta. Noniin. No ei sit mitään. Mut niin. Meidän podcast. Niin, että se periaatteessa voi olla mitä vaan. Ja sit niinku mikä meitä kiinnostaa tai puhututtaa. Juuri näin. Ja tietysti se elefantti, mikä tässä huoneessa nyt on ehkä just se, että... Toi oli ikävästi sanottu. En tarkoittanut sua, Herra Jumala. Mitä sä musta kuvittelet? Mun oli pakko, anteeksi. Toi kyllä oli tolleen vähän niinku silver platterissa. Niin oli. Silver platter. Silver platteril. Voidaanko me yrittää välttää finglishia? Voidaan. Mä oikeasti yritän sitä, mutta kun mä... Tehdään mieluummin semmosia kiusallisia suomennoksia, niin kuin hopealautasella. Joo. Tää tarjoiltiin mulle. Tehdään semmoinen sopimus, että mun pitää tehdä joku rangaistus, jos mä vedän finglishia, koska muakin ärsyttää se, mutta kun jotenkin mun aivot toimii silleen, että sit se tulee sieltä. Joo. Ja sit nyt kun mua vähän kuumattaa, että miten mä lausun sen, niin sit mä sanon ne ihan päin helvettiin, ja sit se kuulostaa vielä kringemmältä kuin normaalisti. Mutta se elefantti, joka ei ole siis sää, mikä on tässä huoneessa kyllä, niin on just se, että Viki ja Köpihän on hyvinkin semmoinen. Että kyllähän semmoista tehdään, mutta se on sitten taas ehkä niinku tommonen Ylen tuottama niinku oikeasti ohjelma. Mutta semmoisessa niinku freelancer-podcast-maailmassa mun mielestä sitä ei ole näkynyt ainakaan. Ei ainakaan hirveästi. Ei ole tullut meille asti. Jep. Niin sitten periaatteessa, tähän piti käydä siinä alussa läpi. Eli nyt siis... Taisi olla hyvä siihen alkuun, mutta toisaalta voihan näitä leikkaa silleen, että siirtää tämän vaikka siihen alkuun. Noin, nyt olemme alussa. Tervetuloa. Tervetuloa Silver Platter podcastin pariin. Hei, Hopea Lautanen olisi pitänyt olla meidän podcastin nimi. Niin jo. Hopea Nuoli Lautanen podcast. Tai sitten vaan se Hopea Lautanen toisaalta. Niin, jättää sen nuolen sieltä pois. Jos tekee silleen. Jos tekee silleen. Se on ehkä parempi silleen. Tämä roskapostihan tuli siis siitä, muistatko sä, että mitä mä menin etsiä sieltä mun sähköpostista? Jotain mä menin kuitenkin etsiä mun sähköpostista, kun me mietittiin näitä nimiasioita. Ja sitten mä vaan jotenkin olin silleen, että hei, mutta toisaalta roskaposti. Niin. Ja sitten me alettiin miettiä tätä, että mehän ollaan vähän niin kuin tämmöinen roskaposti teille kuuntelijoille. Kyllä. Että täältä saattaa tulla kaiken näköistä settiä, mikä ei kiinnosta ketään ja on täysin turhaa. Mutta sitten joskus roskapostiin voi hukkua myös jotain niin kuin tärkeää asiaa. Jep, ja sitten sitä pitää mennä etsiä koiria ja kissojen kanssa sieltä roskapostikansiosta. Sieltä kaiken muun seasta. Kyllä. Mutta se perusidea on se, että tässä ei ole ideaa. Siis sinänsä. Vaan periaatteessa se, että mitä me halutaan keskustella, niin sitten me keskustellaan sitä. Ja totta kai siis, jos meillä joskus tulee olemaan jotain kuuntelijoita, niin sitten me voidaan ottaa ehdotuksia vastaan ja tehdään niitä sen mukaan. Mutta nyt kun meitä tulee kuuntelemaan meidän 2 kaveria, niin voidaan ottaa tiettyä heiltäkin. Totta. Et mä call-outtaan sut, Hanna, että nyt kun sä kuuntelet tätä, niin anna meille joku ehdotus. Mä olisin kanssa sanonut, että Veera voi laittaa ideoita ilmoille. Kielivoimistelukin oli yksi ehdotus muuten nimeksi. Oliko? Oli. Mut siinäkin olisi ehkä menty sinne Temptation Island
osastolle. Olisi hyvin voitu mennä nopeasti tietysti. Mielikuvan tasolla. Mielikuvan tasolla. Joku olisi voinut mennä sinnekin. Sitten oli mä menin, mutta mä en tiedä no muista. sähän menit. Mä en tiedä, että menikö muut, mutta mä menin. Sitten Niko ja Oonan Vako ja Kooma. Tässä oli siis se idea, että mä yritin hakea tällaisia tavuparisekoituksia ja vitsejä tähän. Kyllä. Tai yritikö mä riimitellä? Joo. Niko, Vako, Oona, Kooma. Niin hirveän huonot riimit. Jep. Mutta keksikää te paremmat ja laittakaa ne sinne sähköpostiin kanssa. Haluaisinko mä sanoa sen? Ei tarvi. Okay. Kelatkaa siihen kohtaan. Sitten taas toki voinut olla myös nahkaisaa huomenta ja karvaista iltaa. Toi on niin hyvä. Niin. Toi pitäisi olla meidän ehkä siis semmoinen slogani. Niin. Tiedätkö silleen, mitä me sanotaan? Tervetuloa kuuntelemaan Roskapostipodia. Nahkaisaa huomenta ja karvaista iltaa. Just noin. Mä tarkoitin just tota. Niin mä mietin, että oliko tää se. Ja seuraava muuten pitää laittaa muistiin, että seuraava jakso aloitetaan just tolleen. Pitää laittaa muistiin. Laitetaan sinne hattuun kanssa. Sinne samaa lieriä hattuun. Ai se on lierihattu. Joo. Onko se lieriö vai lieri? Lierihattu. Onkohan mä oon sanonut sanoin väärin tässä podcastissa? Ihan vitun paljon. Laskekaa ja laittakaa nekin sinne sähköpostiin. Siis, nämä on semmosia, tiedätkö, että mä oon sanonut mun koko elämän sitä lieriöhatuksi. Kuka ei ole ikinä sanonut mulle, että hei Niko, se ei ole lieriöhattu, vaan lierihattu. Mutta kuka silleen sanoisi, eihän mun olisi pitänyt muuta sanoa, että totta kai se on lieriöhattu. Nimet oli siinä. Noniin, nyt me ollaan päästy niinku, meillä on tästä me ollaan päästy tuosta ensimmäisestä notesista. Joo. Tämä oli hyvä. Tämä oli hyvä. Meillä on tosiaan tämmöiset ihan muistiinpanot täällä siitä, että mistä me voidaan puhua. Niin sen mä ainakin tiedän, että tämä on melkein kestänyt nyt tunnin. Siis Sale on. Niin, tämä ei tule ole ongelma, tämä ajan täyttäminen. Ilmeisesti ei. Mutta sitten meillä oli niinku, niin. Meillä oli erinäisiä ajankohtaisia aiheita, mitä me ollaan keräilty. Jep, mistä me haluttaisiin puhua. Ja mä tiedän, että tämä ei ole mikään pitkä aihe, niin mä haluaisin tän käydä. Täytyykö just nyt laittaa se pastilli suuhun? Mä haluan nyt sen pastillin tänne suuhun. Niin teillä tulee, te kuulette tämmöisen kolinan koko ajan. Ja sitten tämmöisen... Onko te nähnyt, kun kengurut kakkaa? Ehkä avaruusluonnossa. Mutta mun fiilis olisi eka, koska mä tiedän, että tää on ihan pari minuutin juttu, niin olisi tää. Mä arvasin, että sä haluat tarttua tuohon. Eli meillä on Ilta-Sanomien uutinen. Ei, mutta tämähän on 7. Ei, mä menin nimenomaan... Tämä on niin kuin Ilta-Sanomat sivulla, mutta sitten jos lukee 7 kaksoispiste. Se on vähän niin kuin, että saa itse päättää, että kumma uutinen se on. Danny kuvattiin pyörätuolissa lentokentällä. Kertoo nyt IS:lle, mistä oli kyse. Jep. Ja siis tämä on jälleen kerran tätä niinku huippujournalismia, mitä Seiskalta tai puhumattakaan IS:stä voi. Oliko tämä Ilta-Sanomat? Oli. Joo. Niin, tämä on siis puhumattakaan Seiskasta. Niin. Kuinka mä sanoin? Mutta niin, siis molemmat on ihan vitun paskoja lehtiä. No. No on ne. Mä haluan seuraavaksi sellaisen, että ne tekee meistä jutun. Niin, ei ne enää tee. No ei ne enää tee. Tai sitten mun täytyy piippaa toikin. No mietitään sitä. Niin, pohditaan sitä. Mutta niin, siis että Danny oli pyörätuolissa. Ja tosi muistiinpano siinä vieressä oli kyllä se koko jutun hedelmä. Niin, no siis sehän oli just se, minkä takia mä haluaisin sanoa se. Mä en tiedä, kummin me halutaan heittää tämän läppä, mutta siis rupeaa lukemaan tätä juttua. Tässä lukee, että Seiska julkaisi keskiviikkona huomiota herättävän kuvan laulajalegenda Dannystä. Sitten siinä on seuraavaksi sen ikä, 81. Et miksi se oli pyörätuolissa, niin siinä voisi olla ensimmäinen vihje siihen. Mutta haluatko lukea sitä eteenpäin? Mä en muista, että se oli näin tyhmä. Hänellä on ollut polvi huonossa kunnossa. Hän sai kokeilla kuljetusta lentokentällä. Pyörätuoli nopeutti ja helpotti lentokentällä liikkumista. Mutta joo, että tämä uutisarvo nyt tässä niinku silleen, että 81-vuotias Danny oli pyörätuolissa lentokentällä. Niin se on ehkä vähän niin on se melkoisen shokeraavaa. Niin. Mutta kun musta tuntuu, että niinku Ilta-Sanomien niinku suuri osa niistä, mitä se on joko sitä, että ne koittaa niinku rasismille clickbaittaa ja saada ihmisiltä niinku tykkäyksiä Facebookista, tai sitten se on tätä osastoa.
Mutta kyllähän tässä silti pureudutaan tähän, että pitäisi polvi leikata. Ja että siellä oikeasti niinku mennään siihen, että ihan oikeasti niinku tekonivel on homma. Ei täällä kyllä itse asiassa, mahtokohan olla kuitenkaan nyt sitten tekonivellestä. Niin sitten kumminkaan. Vai oliko se vaan se, että lentokentällä oli pitkät matkat ja polvi oli mennyt? Mutta kyllä tässä pureudutaan myös tähän, että hän oli ystävänsä kanssa siellä. Oliko se 20-vuotias ystävä. Niin se oletettu ystävä. Niin tässä sanotaan. 22, anteeksi, fake news. Oi. Se oli sittenkin ihan... Siinä ei ollut mitään niinku ikäeroa sitten kumminkaan. Ei siinä sitten ollutkaan. 81 ja 22. Mutta toi mun mielestä toi ottaa semmosia niinku koomisia suhteita, niinku, tai siis tietenkin ottaa, mutta silleen, että Daniellä on aina vaan koko ajan niinku 20-vuotiaat naisystävät. Niin, että loppuuko se koskaan? Vanheneeko ne tyttöystävät koskaan? Ei. Ehkä silloin joskus ollut joku... Eikö se ollut, mikä se oli? Oliko se Leonardo DiCaprio? Niin ketä oli sanonut, että ei yli 24-vuotiaita hänellä. Kiitos. Mä en tiedä, onko se sanonut niin vai... vai onko se vaan silleen... Mä en tiedä suomeksi ainakaan. Ei se suomeksi varmaan sanonut. Kun musta tuntuu, että se ei osaa suomea. Mä kanssa veikkaan. Mutta joo, siis siitä on tehty siis semmoinen niinku diagrammi, missä on kaikki sen niinku ex-kumppanit. Onko se joku keskiarvo siitä sitten? Tai siis silleen, siinä on semmoinen, niinku, missä menee se, onko se diagrammi vai? Siis semmoinen taulukko. Pylväs diagrammi. Siis semmoinen... Tilasto. Niin, on tilastotiede. Kyllä. Niin siinä on siis silleen, että just niiden iät ja sitten, että miten se menee. Ja se loppuu 26. Ja kukaan ei ole vissiin mennyt sinne asti. No niin kuin tiedätkö, silleen, siinä on 19 ja sitten on seuraavaksi 22 ja tiedätkö, sitten se menee tälleen näin. Joo. Ja sitten se tosiaan se loppuu siihen 26. Ja tämähän on hirveän kaksipiippunen juttu, tällainen ikäeroasia. Koska mä en lähtisi sörkkiin niinku sitä, että kaikkihan saa ihan vapaasti olla, kenen kanssa haluaa. Mutta sitten toisaalta ei saa. Ja siis kun toi on mun mielestä oikeasti mielenkiintoinen puheenaihe, mistä mennään Dannystä, mikä on mahtavaa. Mut mun mielestä se on aika olennainen suunta mun mielestä myös Dannystä. Kyllä, se on itse asiassa ihan totta. Niin, siis se, että koska just se mitä sanoit, niin pitää paikkaansa, että kaikilla on oikeus olla just sen ikäisten ihmisten kanssa, mitä halutaan tai haluaa, tietysti niin kuin lain rajoissa, mutta siinä on silti semmoinen niin kuin power, nyt mä sanon taas englanninkielisiä sanoja, mikä se on? Voimasuhde. Voimasuhde-ero. Niin. Niin kuin se, että jos sulla on vaikka, tai voi olla, ja niin kuin... Niin, nämä tilanteet on niin monimutkaisia, koska nimenomaan voi olla. Ja sitten just se, että minkä ikäisenä niin kuin, esimerkiksi ihmisen aivot on niin kuin täysin kehittyneet sillä, että se pystyy itse ymmärtämään sen, että mä oon nyt vanhemman ihmisen kanssa sillä, että vaikka tämä on laillista, niin joku 19-vuotias on mun silmissä vielä niin lapsi. Ja sitten myös se niinku ihan, vaikka se ehkä kuulostaa vähän tyhmältä, mutta semmoinen niinku elämän kokemuksellinen juttu, mitä saada, niinku kun sitä ei välttämättä ole siinä kohtaa ihan niin paljon, niin sitten niinku se, että se vanhempi henkilö siinä parisuhteessa saattaa niinku hyväksikäyttää sitä, että se ei niinku ymmärrä vielä ihan, että millaista on oikeasti niinku toimiva ja hyvä parisuhde. Kyllä. Niin sit tossa on niinku vähän se... Niin. Ja sitten toisaalta taas just, jos on terve, onnellinen, toimiva parisuhde, niin eihän siinä kohtaa on merkitystä taas lain rajoissa, että minkä ikäisiä ollaan. Ei, siinä kohtaa ei olekaan, mutta sitten se ehkä todennäköisyys, että se ei siinä ole on vaaran paikkoja. Toi tilanne, niin sitten se on ehkä aika iso. Ja se, että just mikä se niin kuin valta-asettelu siinä on, että missä asemassa se toinen ihminen on, sehän on sitten ihan eri asia. Että onko sillä joku sitten niin kuin... Ja sitten jos puhutaan niin kuin tosta asiasta niin kuin Daninkin niin kuin meiningeissä, niin se on kumminkin niin kuin tosi iso artisti, tunnettu artisti. Ja sitten niin, tuossa on paljon semmoisia harmaita alueita, että miten toi homma menee ja mikä siinä on kaikkien osapuolten motiivit. Niin. Mutta ne on sitten taas niiden omia juttuja. Sitähän me ei voida tietää. Ei voida tosissaan. Pitäisi soittaa Daniel ja kysyä. Niin. Voiko Danika tietää? No ei välttämättä.
onko se ikinä pohtinut? On se varmaan ehkä. On se varmaan tullut pohtineeksi. Miksi mulla on aina 60 vuotta nuorempi? Kelaa niin. 60 vuotta. Niin. Se on niinku, että se ikäero on jo eläkkeellä. Se ikäero on pistänyt niinku takin naulaa. Ja... Ei, tää on jo niinku, nyt mä menen jo himaan. Nyt mä jään tänne. Joo. Siis vaikea juttu. Huomaan, että käytän semmoista tosi niinku harkittua. Joo, mä harkitsen tässä nyt, mitä mä sanon, koska tässä on niin paljon näkökulmia. Jep. Niin paljon asioita, ettei meitä heti cancelöitäisi ekassa jaksossa. Mietin sitä ihan samaa. Anteeksi, siis peruttas. Oi, no niin. Mutta sulla tulee ne samat rangaistukset kuin mulla. Mä vielä katsojat. Noniin. Te voitte katsoa nyt sitä teidän kännykän ruutua. Ei vaan siis kuuntelijat voitte päättää, että mikä on rangaistus silleen, että tämmöiset olisi hauska, jos me ei oikeasti olisi kuuntelijoita. Jos oikeasti joku laittaisi meille johonkin. Siis niin. Meillähän, tai siis saa laittaa, laittakaa sähköpostiin, mutta sen te tiedätte jo. Sen te tiedätte jo. Mutta pitää joku ehkä vielä matalemman kynnyksen joku semmoinen boksi pystyttää. Jep. Esimerkiksi hyvin suurella todennäköisyydellä mä ainakin toivon niin, että me saadaan tehtyä Instagram tälle meidän podcastille, niin IGDM. Siis slaidatkaa meidän DM:ään. Anteeksi, liukukaa meidän DM:ään. No niin. Ja sitten joku laskee, että kuimmat rangaistus on kenelläkin. Joo. Niin liukukaa meidän DM:ään. Ja me palataan tähän ensi jaksossa. Jep. Meillä ei ehkä ole kuuntelijoita vielä niinku ensi jaksossa, mutta ehkä ei. Mutta tämä voi olla semmoinen niinku running gag. Joo. Tiedätkö silleen, sekin oli muuten. Ai. Mutta tämä on paha. Tämä on oikeasti paha, koska mäkin käytän niinku silleen, että mä en edes huomaa. Mikä on running gag? Juokseva yökkö. Niin kuin mäkin jäin siihen gaggiin kiinni, että mikä gag. Mutta mikä olisi semmoinen niinku jatkuva vitsi? Niin. Tämä nyt voi olla tämmöinen jatkuva vitsi. Jatkuva vitsi. Finglishistä tulee rangaistuksia. Mutta mä oikeasti siis, sehän on kauheata. Tai siis mä oon, tässäkin on niinku monta näkökulmaa tähän Finglish-asiaan. Että välillähän se ärsyttää mua ihan suunnattomasti. Niin. Mutta kyllä mä myönnän, niin kuin olette kaikki huomannut, kyllähän niitä tulee. Mutta sitten taas toi on vähän ehkä, niinku, koska tossakin on se puoli, että sitten taas on semmoisia sanoja, mitä mäkin vaan, niinku, mä en vaan saa niitä suomeksi päähän, ja sitten mä sanon niitä. Tai ne toimii paremmin englanniksi. Jos ne on jotain esimerkiksi sellaista, että ne on tullut jostain internetin ihmemaailmasta, ne on jotain tällaisia niin kuin nykytrendisanoja. Tämä oli just se mun pointti, että sitten esimerkiksi on niin kuin DM tai niin, direct message, mutta siis silleen DM, mikä periaatteessa on jo niin kuin yleiskielessä niin kuin oleva sana, millä ei periaatteessa ole mitään suomenkielistä vastineet, niin sitten mun mielestä tuossa kohtaa se on paljon hyväksyttävämpää. On. Niin kuin silleen, että se on jo niin kuin sosiaalisen median kautta tulee niin kuin silleen yleiskieleen niin selvästi. Sehän menee ihan turhuuksiin sitten, jos käytetään englantia niissä paikoissa, missä olisi toimiva suomenkielinen ilmauskin. Mutta sitten toisaalta miksei? Maailma kansainvälistyy ja hyvä niin. Sitten on tietysti... Onko DM:lle joku... Ei, en mä keksi. Suora viesti, yksityisviesti. Yksityisviesti Instagramissa. Niin. Mutta sitten se pitää niinku... Sitten se pitää vääntää rautalangasta. Niin. Sitten kun jos on englanniksi vaan DM, niin kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Jep. Ja missä. Sä rupesit jumppaamaan täällä yhtäkkiä. Piti nostaa housui. Mulla on myös siis vaikeuksia kyllä istua paikallaan näin pitkiä aikoja. Sen takia mäkin vaihdan tässä koko ajan asentoa. Ja laitat vähän pastillia väliin. No mutta sullahan tässä purkatkin. Mutta ne on liian äänekkäitä tähän hommaan. Mutta kuin sä sit toit ne tähän? En mä tiedä. Se näyttää mun silmää kuulimmalta, että mulla on tässä tämmönen arsenaali jotain suuhun laitettavaa. Okei. Totta. Ehkä se on. Tuosta voisi vääntää joku 2 mieliä. Ei me väännetä. No niin. Ei me väännetä kaikesta. Mulla ei tullut sitä siinä niinku millisekunnissa, niin mä en lähtenyt väkisin vääntää sitä. Mä rajoitan sua pikkasen nois. Joo. Sitten täällä oli, ehkä toi oli tosta Danista ja ikäero-keskustelusta. Tiedätkö noista Stanleyn mukeista? En niistä, mä en kyllä nyt valitettavasti, en tiedä mitään. Sä et tiedä mitään? Ei. Okei. No siis
Mä nopeasti käyn tämän jutun läpi, koska tämä on mun mielestä jotenkin niin hauska ja hämmentävä juttu. Tämä on sitten taas ehkä enemmän, niin kuin, mikä ei liity tähän niin kuin Suomen sisäiseen viihteeseen kautta hommailuun. Tämä oli enemmänkin sitten jenkkiä juttu. Jenkkihommia. Ja siltä tämä kuulostaakin. Siis nämä mukit, mitkä näyttää niin kuin, kai jotkut sanookin näitä silleen, että nämä on niin kuin jotain Stanley Cup-pokaaleja. Siis tommosia mukeja. Siis ei mitään niinku ihmeellistä. Siis silleen, että se on vaan ton muotoinen vittu muki. Siis joku termari vai? Niin, tommonen varmaan silleen, että se pitää niinku just kylmänä tai lämpimänä niinku nesteen. Ja niinku, voisiko sanoa, että termari? Niin, siis jotkut sanoo silleen, että jos pitää nesteen kylmänä ja kuumana, niin sitä voi kutsua myös termariksi. Joo. Niin vois kuvitella sanovansa termarina. Termari. Voi silleenkin sanoa. Termarina. Yes. Tiedätkö nämä Stanley-mukit? Termarina. Tiimarina. Konkurssina. Tiimari. No, se on vähän vanha juttu. Niin, siis joka tapauksessa nämä on siis niinku, siis nämä viedään hyllyiltä Jenkeissä. Siis silleen, niinku, että jengi jonottaa, jos on tullut, oli just joku special edition, niin jengi siis meni sinne telttailemaan niinku Walmartia, vai oliko se Targetia? Tuo on niin jenkki juttu. Niin. Ja siis noi on, vois kutsua termareiksi. Nämä. niin siis sinänsä, että niissä ei ole mitään ihmeellistä. Ja sitten noin maksaakin joku, tiedätkö, onko tässä jotain hintaa? Se oli joku special edition oli mun mielestä joku 2 huntia. Tämä on siis joku TikTok-trendi. No siis mikä muukaan. Mut juu, mikä muukaan. Siis nimenomaan. Ja sitten tuossa on, että termosmukista, se termariksi voisi kutsua, ollaan valmiita maksamaan jopa $300. Niin mä en haluaisi tietää, kuinka paljon tai miten paljon yhden tekeminen maksaa. Ja siis miksi? Ja niin kuin miksi? Mutta toi on semmoinen siis statussymboli. Eli voisi kutsua statussymboli. Voisi kutsua termariksi. Mutta onko tämä vähän nyt niinku joku tämmöinen, mennään nyt taas sillä esimerkillä, mikä niinku meille on lähestyttävämpi, vähän niin kuin Svea-pipa-juttu. Sä menit noin kauas. Mä en odottanut, että sä menit noin kauas. Sä menit niinku mä menin nyt tosi kauas. Joo, mä menin tosi kauas, koska se on ehkä viimeisin hetki, kun mä oon osallistunut itse johonkin tällaiseen. Jep. Että on pakko saada joku tuote ihan vaan, koska muillakin on. Siitäkö tässä niinku on kyse? Siitä tästä on kyse kyllä. Joo, että on semmoinen statussymboli. Ja sitten varsinkin niitä special editioneja, niin niitä on ollut rajallinen määrä. Totta kai. Niin sitten se, että jengi myy niitä niinku netissä. Niin sanoo, että myy niitä lippui. Termariksi voisi kutsua. Mä en tiedä, kuinka kauan juttua voi jatkaa vielä. Kokeillaan. Mä veikkaan, että alkoi olla aika viimeinen kohta käyttää. Se oli kortti. Ehkä. Mutta niin, että myy niitä uudelleen netissä, niin sit ne maksaa joku $300 tai voi maksaa enemmänkin. Ja se on just se, että sä et hakenut niitä silloin, sä et ollut sen teltankaan, Joo. Niin sit sä ostat sen kalliimmalle ja sit siitä tuli niinku statussymboli. Nämä on kyllä semmoisia tosi mielenkiintoisia kyllä ihmiskunnan ilmiöitä. Mulla ei oikeastaan muuta tästä sanottavaa, Hyvä. Kun että on tosi mielenkiintoinen ilmiö. Mun mielestä tämä oli erittäin mielenkiintoinen. Mutta me puhuttiin näistä rankuista, mitä tästä Finglishistä tulee. Aha. Niin mä keksin sulle nyt jo rangaistuksen. Rangaistuksen? Joo. Mm-hmm. Mä tein viime viikonloppuna vähän tällaista niinku esityötä. Mm-hmm. Mulla on tällainen. Mutta mä oikeastaan siis mun mielestä tosi hyvin sanoi siis Li Andersson ylipäätänsä näihin asioihin. Mä oon suurin piirtein sama. Se oli kans jakamassa Suomea kahtiin. Oliko? Porin kohdalta, joo. Tämä on halpa.
Oli porilaisilla itse asiassa shoppi. Itse asiassa päätien tuolla. Niin sit menee se raja, et teette niinku. Niin, Luviantie. Niin sehän oli. Tuotte nyt Se, mitä, mistä? Siis jos joku kuvitteleekin, niin mä en ollut siis nauttinut yhtäkään alkoholipitoista juotavaa. Niin kuin mun äänestä kuulee ihan selvästi. Että... Tässä oli kyse siis siitä, että mä aloin siinä sit haastattelemaan sua. Mulla ei ole mitään muistikuvaa tosta. Oli kuitenkin sun syntymäpäivä, niin piti vähän haastatella. Ja haastattelin sua jotenkin tällaisista yhteiskunnallisista teemoista. Ja silleen mua 3 promille humalas, niin siinä on hyvä haastatella yhteiskunnallisista kysymyksistä. Ja sä olit siis vahvasti sitä mieltä, että... Tuleeko tämä cancel tähän loppuun? Tämä tulee tähän loppuun. Mä en nyt muista, miten se sun fraasi meni, että ihmisten pitää tulla niinku kuulluksi. Mm-hmm. Ja jotakin tällaista. Ja sitten mä kysyin sulta, että miten tämä niinku onnistuu. Ja sittenhän sä pääsit siihen, että Suomi pitäisi jakaa 2. Toi on ihan hirveä stanssi kyllä. Tälleen selvinpäin, kun rupeaa pohtimaan sitä. Mä en tiedä, mikäköhän mun... Se on melkoinen. Oh. Ja sit sä rupesit väittää, tässä oli ehkä semmoinen... myös, että Li Andersson on sun kanssa samaa mieltä. Siis sanoinko oikein silleen? Sillähän sä tuossa alussa sanoit. Voidaan mennä takaisin. Mut mä oikeastaan siis mun mielestä tosi hyvin sanoi siis Li Andersson ylipäätänsä näihin asioihin. Mä oon suurin piirtein samaa. Se oli kans jakamassa Suomea 2. Mä kysyin, että oliko. Nyt te syötätte mun niinku, aivoilla näitä juttuja. Se on totta. Mutta kun sä olit just puhunut tästä Suomen 2 jakamisesta, ja sitten mä laitoin tuon äänitteen päälle, ja sitten sä aloit puhua, että Li Andersson sanoi tästä kyllä tosi hyvin. Tämä oli varmaankin semmoinen, niinku, mä jotenkin muistan, että me keskusteltiin siis siitä, että kuin vaikea tilanne Suomellakin on sen takia, että se on niin iso maa. Ja sitten täällä on niin paljon asioita Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla ja Turussa ja Tampereella. Ja sitten palvelut ei riitä niinku, sitten taas niinku Lapissa. Ja niinku... Sun ratkaisu oli siis pistää 2, että jää pelkkä Lappi. Sisällissota kääntiin Lappi vastaan Turku. Tämä oli tämmöinen niinku kärjistetty humoristinen. Sitten sä pääsit lopulta siihen, että Porin kohdaltahan se pitää jakaa. Se on aika alhaalta. Niin se on aika alhaalta. Selvisikö siinä ikinä, että niinku, kumpaan joukkueeseen Pori kuuluu? Mutta mä ehkä yritin siihen semmoista niinku reiluutta, että kun täälläkin on niin paljon jo jengiä. Mutta miten se on reilua, että se paljon harvempaa asutettu ja paljon vähemmän palveluita omaava niinku alue jää vaan niinku yksin. Ja sitten tämä toinen on niinku omansa. Niin, mä yritin niinku tasoittaa sitä tilannetta just silleen, että laittaa sen niin alhaalta 2, että sitten niinku yläpuolella jää... Niinku... Että sinne jää jengiä kuitenkin. Niin enemmän. Niin okei, että sitten sinne rakennetaan niitä palveluita. Joo. Joku tämmöinen mulla on varmaan ollut siinä. Ihan varmasti. En osaa sanoa, varmaan 12 oluen jälkeen. Oli mun synttärit. Antakaa mulle armoa. Annetaan armoa. Mut joo, tästä vielä ehkä silleen aasinsiltana, niin samaan aikaan kun tätä keskustelua on käyty, niin mun frendi, joka nimeä mainitsen, niin saattoi olla siinä mun vierellä sammuneena ja saattoi kuolata itsensä syliin. Ja tämä ei ollut ensimmäinen eikä toinen kerta, kun täällä samalla henkilöllä on käynyt tämä sama asia. Ja just nauriskeltiin ennen kuin me aloitettiin äänittää, käytiin siis viime viikonlopun tapahtumia läpi. Ja se on aina yhtä hauskaa huomata, että tämä alkaa tapahtumaan siinä 2-3 aikaa suurin piirtein. Ja sitten joutuu aina olemaan baarissa työskenteleville henkilöille silleen, että joo, ei tämä ei nuku täällä. Siis katon nyt sillä on silmät auki, kun sä tulit tähän. Ja niin. Hänellä on myös siis kyllä sellaista verbaalista lahjakkuutta jotenkin siinä, että kun hänelle yrittää sanoa, että onko nyt semmoinen tilanne, että jos lähtee kotiin, niin sieltä löytyy kyllä selitys, että ei pidä. Ei, se on niinku, joka kerta se ei vielä. Ei. En mä edes nukkunut. Ei. Ja muistaakseni vielä matkalla tähän kyseiseen kapakkaan, niin hän mainosti sitä, että kun hän ei ole kuitenkaan vielä humalassa.
Niin se tuli mun luo ekaksi, niin kuin ekana vieraana. Me katsottiin vähän musiikkijuttuja näin. Ja sitten kun me mentiin siihen, että joo, että okei, mulla on tässä nämä mun bisset ja bla bla bla. Sitten mä kysyin siltä henkilöltä, että mitä keittoa sulla on niinku mukaan. Sitten se oli silleen, että no en mä tiedä, mä hirveästi ajatellut että mulla on tossa toi viinipullo ja sitten toi viinapullo. Niin mä olin silleen, että viini ja viina, että sulla on niinku ne kaksi molemmat. Joo. Sitten se oli silleen, että juu, että ihan kevyesti. Ihan tälleen. Sitten oli, että no, sit mennään sillä. Ja tosiaan, niin olisiko se tullut siinä kohtaa, kun me ollaan lähdössä mun luolta? Vai sit siinä matkalla? Eihän mä ole vielä kännissä. Se oli siis kirjaimellisesti 10 metriä ennen kuin me mentiin tähän kapakkaan, missä 10 minuuttia meni, että toi tapahtui. Joo, en mä edes ilmeisesti. Mä pelastan itteni tässä kohtaa siitä, että mä aloin siinä kohtaa tilaa sit taksia ja kattelee ruokavaihtoehtoja. Ai siinä kohtaa, kun henkilö alkoi sammua? Joo. Siinä kohtaa mä koen, että nyt on mun aika poistua. Kyllä. Ja siis tästähän päästäisiin mielenkiintoisiin alkoholikeskusteluihin kyllä. Mutta musta oli aika varoittava esimerkki niin kuin alkoholikäytöstä. Onhan tuossa niinku semmoisia surkuhupaisia, niinku, kyllä. On samaa mieltä kyllä. Ja se on itse asiassa, sekin olisi mielenkiintoinen puheenaihe, että tällaiset viikonlopun hupaisien tapahtumien kertaaminenhan on tosi yleinen puheenaihe, niillä nauraminen niin on. Niin kuin nuorison keskuudessa niin sanotusti. Tulitko nyt äitihahmo Teresana tähän? No niin, sinä tulit! Koska me kyllä käydään sunkin. Niin käydään, mutta se, että nehän on hauskoja tarinoita, koska niissä on käynyt hyvin. Niin, sehän se. Enintään 1 kännitarina per jakso. Ihan maks. Siis niinku ihan maks. Ihan maks, joo. Oliko se siinä? Tähän on hyvä lopettaa. Meillä on aika paljon matskua tässä nyt. Kyllä. Erinäisiä teemoja käyty läpi tässä meidän ensimmäisessä jaksossa. Kyllä. Demojakso. Kyllä. Julkaistaankohan me tää? Julkaistaan. Okei. Tää julkaistaan. Elikkä niin, me siis pohdittiin myös sitä, että pidetään me semmoinen treenijakso ja että jos tää on ihan surkea, niin ei julkaista. Jep. Mutta mä veikkaan, että niinku pienellä editillä niin me saadaan tästä helvetin hyvää, niin tää julkaistaan. Noniin. Mutta toivotaan, että meillä on myös IG, niin jos joku joskus tätä kuuntelee, niin laittakaa meille IGs, että hei, tehdään semmoinen kilpailu. Joo. Ja tää ei saa olla ketään meidän kaveri. Okei. Jos joku on kuunnellut tätä näin pitkälle, joo. Ja ensimmäinen, joka laittaa meille IG-DMS viestin Feeniksin lintu on mun faija, niin mä en tiedä vielä, mitä sä saat. Mä en tiedä, onko se rahallista. Se on jotain suurta, kyllä. Se on jotain suurta. Tai niin ihan loistava. Se ei saa olla ketään meidän frendi. Ei tietenkään. Niin teidät kaikki on nyt excludattu tästä. Mutta jos sä et ole meidän frendi ja sä kuuntelet tätä näin pitkälle, tätä meidän demojaksoa, ja sä laitat meille ton, niin me kehitellään sulle jotain suurta. Ehkä me otetaan hänet vieraaksi. Oi. Mutta jos se on joku, en mä tiedä. Harkitaan sitä. Joo, harkitaan sitä. Mutta tää oli hyvä. Ja ensi jaksossa taas jotain aivan muuta ja jotain roskapostia. Jotain roskapostia. Se on aika hyvä loppukadetti.